Terve! Terve! Ja terveisiä täältä sateiselta Törnummelta, hyvin epäjoulusen sään keskeltä. Tämä on meidän, olisiko jo neljäs jouluvideo, koska ollaan päätetty, että pistetään ne joulukorttirahat johonkin parempaan ja tervehditään teitä videolla. Joten tässä sitten kuulette. Tämä on ollut aika erilainen ja kummallinen ja ehkä niin kuin ahdistavakin vuosi tosi monelle. Itse ollaan päästy aika vähällä. Ollaan oltu terveitä ja toimeentulokin on ollut suurin piirtein ennallaan. Tämä oikeastaan ainoa ero on ollut se, että Sari on ollut paljon enemmän tehnyt töitä kotoa käsin, joten toisin kuin, niin kuin suurella osalla ihmisiä, mun työyhteisöni koko on kasvanut kaksinkertaiseksi. Joo, ja kesällä hieman päästiin maistamaan vapaampaa elämää ja vähän matkustettiinkin, mutta rajoitusten puitteissa toki. Mutta koska tämä on ollut monelle vaikea vuosi, niin me ollaan tässä vaiheessa jo tekemässä uuden vuoden lupauksia. Me ajateltiin, että sitten kun nämä koronarajoitukset lopulta höllenee, niin me yritetään käydä sitten aikaisempaa enemmän tapahtumissa, konserteissa, teatterissa. Ja ravintoloissa. Ravintoloissa myöskin. Ja itse asiassa me kutsutaan teitä kaikkia mukaan, että talkoisiin, käykää tapahtumissa, syökää lähiravintoloissa. Ja jos ei muuta seuraa löydy, niin kutsukaa meidät. Me ollaan vapaaehtoisia lähtemään. Kyllä. Me yritetään olla mahdollisimman mukavaa seuraa. Ja ne kuuluisat joulukorttirahat tänä vuonna me annetaan Mieli ry:lle, koska monien ihmisten mieli on ollut tänä vuonna koetuksella. Ja tästä syystä me halutaan toivottaa teille kaikille hyvät ystävät, rakkaat kaverit, tuttavat sukulaiset, oikein hyvää joulua ja erinomaista uutta vuotta.